Jumalauta ymmärrät, että ethän sä nyt voi tollaan niinku tommosen vehkeen lähteä mihinkään. Jumalauta on toinen. Joka vehkeestä pitää olla varalaite, eikö se nyt mene jakeluun tähän mennessä. Sulla on varakitara, sulla on vittu varapiuha, sit sulla ei ole vara tommosta. Niinpä. Niinpä. Onks toi parasta, mihin sä pystyt? Ne ei oo ennen ollut kamala siinä.